Kansanedustaja Harri Jaskari, olemme saaneet uuden sote-mallin tai ainakin ymmärryksen siitä, millainen sen tulisi olla. Minkälaisia mahdollisuuksia ja uhkia siihen sisältyy? No ensin täytyy olla aina mahdollisuudet. Mahdollisuudet on nyt ensinnäkin se, että tulee suuremmat yksiköt, joka mahdollistaa, että tulisi vaikka yhtenäiset tietojärjestelmät. Toivottavasti niin, että sinunkin mukana ja minun mukana olisi mun terveyshistoria tai meidän terveyshistoria, jolla me voitaisiin aina uudelle lääkärille sitten sanoa, että hei, katso nyt, mitä mulla on viime aikoina terveydessä tapahtunut. Ja myöskin se, että nyt olisi mahdollisuus tehdä nämä hintarekisterit, niin nähdään mikä palvelujen hinnat on, laaturekisterit, nähdään minkälaista palvelua tässä sote-puolella tapahtuu. Eli paljon hyviä mahdollisuuksia ja kenties nyt vihdoinkin erottaa se tilaaja, järjestäjä ja se tuottaja. Mutta samalla tämä on se suurin uhka. Jos tapahtuukin niin, että itse tilaaja, järjestäjä ja maksaja ja tuottaja on sama taho, niin voimme odottaa kyllä veronmaksajina taas 10% vuodessa lisää laskuja. No, se on sillä tavalla, että tehdään kriteerit niin, että tilaaja täytyy aidosti erottaa tuottajasta ja tuottajien pitää olla kustannuksiltaan läpinäkyviä, tai se tilaaja määrittelee paljonko, millä hinnalla se tilaa. Voisiko se raha seuraa potilasta malli olla yksi osa myöskin Suomen tulevaisuuden terveydenhuoltoa? Tämä on aivan ehdoton asia, koska eiköhän loppujen lopuksi ihminen itse parhaiten tiedä, onko terve tai sairas. Ja myöskin osaa valita, jos saa hyvää palvelua, toipuu nopeammin, paranee nopeammin, niin menee sinne. Eihän se voi olla, että joku toinen sanoo sinulle, että sinähän meet muuten tänne ja sinä meet tänne. Miksei se voisi olla ihminen itse?